No niin, hei kaikki jälleen ja tervetuloa viikon sapatitekstien pariin tänne. Tämä viikon sapatiteksti on Noa-niminen ja se on suomeksi Noa. Ja se on täältä ensimmäistä Mooseksen kirjasta luvusta 6 jakeesta 9 aina tonne lukuun 11 jakeeseen 32, eli 11 luvun loppuun. Ja sitten joka haluaa profeetoista lukea, niin se on sitä Jesajan kirjasta luvusta 54 jakeesta 1 aina tuonne lukuun 55 jakeeseen 5. Mitä tämä viikon teksti pitää lyhykäisyydessä sisällä, niin tämähän sisältää Nooan tarina, eli Noa oli henkilö, joka oli aikalaistensa keskuudessa hurskas ja nuhteeton mies ja vaelsi Jumalan yhteydessä. Ja Noa myös täällä mainitaan, että hän teki aina kun Jumala jotain sanoi ja käski, niin hän teki aina aivan niin kuin Jumala hänen käski tehdä, niin hän teki, täällä sanotaan. Noahan Jumala käski hänen rakentaa arkin ja mennä sinne ja näin niin kuin hän teki myös ja myös pelasti omat itsensä ja perhekuntansa ja myös täältä vallitsevia maan päällä olevia eläimiä myös pelasti näin ja kun tälle Jumala nostatti vedenpaisumuksen. Ja vedenpaisumuksen jälkeen Jumala teki Nooan kanssa liiton ja myös siitä on tämä sateenkaari merkkinä meille edelleen. Ja se on myös, sitä sanotaan, että se Jumalalle merkkinä, että hän ei enää hävitä tällä lailla tätä kansaa hukuttamalla meitä. Sen jälkeen täällä hieman kerrotaan myös Nooan lapsista. Ja sen jälkeen myös päästään sitten myös siitä Nooan tästä sukuluettelta niin kuin kansoihin, mikä polveutuu Nooasta. Täällä kerrotaan hieman niistä. Ja siitä on sitten luonnollinen yhteys tänne Paapelin torniin, joka alkaa tuosta luvusta 11 ja se on tässä ensimmäistä luvusta tuonne 9 ekaa jaetta sitten käsittelee Paapelin tornia. Ja sen jälkeen taas päästään sitten tuohon sukuluetteloon ja se on sitten päättyy sukuluetteloon tämän päivän teksti. Siellä on mielenkiintoisena viimeinen nimi täällä sukuluettelossa. No itse asiassa on Terah, mutta niin tässä kuitenkin jo mainitaan Abraham, eli täällä eli Terahin poika. Ja siihen päättyy tämän päivän teksti ja seuraavalla viikolla päästään sitten jo Abrahamiin kiinni ja siitähän sitten onkin valtavasti monta lukua täällä Abrahamin elämästä. Ja Mutta mitäs tämä viikon teksti on mulle puhunut, niin mä voisin, mulle se puhu tästä niin kuin Nooan päivinä, niin on käyvä silloinkin, kun ihmisen poika tulee. Ja tästä on valtavasti myös viitteitä, on paljon Jessua myös mainitsi Nooan ja kertoi, että vertasi Nooan päiviä myös sinne lopuaikoihin ja viimeisiin päiviin ja myös Pietari omissa kirjeissä myös viittasi Nooaan ja sillä lailla tämä Nooan tarina on myös mielenkiintoinen ja puhuttelee meitä, koska minä ainakin uskon, että me eletään niitä viimeisiä päiviä, viimeisiä aikoja, jolloin vielä kerran tulee sitten kohta Jessua takaisin ja tulee aika, milloin tämmöinen ennalleen asettaminen lähtee käyntiin. Sen takia mä haluaisinkin tänään hieman lukea useamman raamatun paikan, käydään läpi näitä. Näitä on varmaan muitakin, mutta mä nyt otin näitä, mitkä äkkiseltään tuli tähän eteen. Aloitetaan täältä Matteuksen evankeliumista tänään ja se on täältä Matteuksen evankeliumista 24. lukuun jakeesta 29 eteenpäin ja aina tuonne 31.
niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee eikä kuu anna valoansa ja tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Ja ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla ja silloin kaikki maan sukukunnat parkuvat ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhatessa ja he kokoavat hänen valittuunsa 4 ilmalta taivasten äärestä hamaan toisiin ääriin. Sitten tästä jakeet 36 aina tuonne jakeeseen 39. Siitä päivästä ja hetkestä ei tiedä kukaan, eivät taivasten enkelit, eivät myöskään poika, vaan yksin isä. Sillä niin kuin Noan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen vedenpaisumusta, söivät ja joivat, naivat ja naittivat aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. Eivätkä tienneet ennen kuin vedenpaisumus tuli ja vei heidät kaikki. Niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Sitten jakeet 42 ja -44. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Mutta se tietäkää, jos perheenisäntä tietäisi, millä yövartiolla varas tulee, totta hän valvoisi, eikä sallisi talonsa murtauduttavan. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Ja otetaan lisää raamatupaikkoja. Otetaan Hesekiel, luku 16, jakeet 49 ja 50. Katso, tämä on sisaresi Sodoman synti. Ylpeys, leivän yltäkylläisyys ja huoleton lepo hänellä ja hänen tyttärillään. Mutta kurjaa ja köyhää hän ei kädestä ottanut. He korskeilivat ja tekivät kauhistuksia minun edessäni, ja minä kun sen näin, toimitin heidät pois. Otetaan vielä Luukkaasta myös. Luukkaan evankeliumista luvusta 17, jakeet 28 ja 29. Niin myös samoin niin kuin kävi Lootin päivinä, he söivät, joivat, ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat. Mutta sinä päivänä, jona Loot lähti Sodomasta, satoi tulta ja tulikiveä taivaasta, ja se hukutti heidät kaikki. Otetaan Mooseksen kirjasta aika läheltä meidän parasta tekstiä, eli täältä ensimmäisen Mooseksen kirjan luvusta 6, jakeet 5-7. Herra näki, että ihmisten pahuus oli suuri maan päällä ja että kaikki heidän sydämensä aivoitukset ja ajatukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat. Niin Herra katui tehneensä ihmiset maan päälle ja hän tuli murheelliseksi sydämessänsä. Ja Herra sanoi, minä hävitän maan päältä ihmiset, jotka minä loin, sekä ihmiset että karjan matelijat, taivaan linnut, sillä minä kadun ne tehneeni. Sitten voitaisiin vielä ottaa yksi jae, se on täältä Pietarin kirjasta. Toinen Pietarin kirje luvusta 3, jakeesta 3-7. Ennen kaikkea tietäkää se, että viimeisinä päivinä tulee pilkkapuheinensa pilkkaajia, jotka vaeltavat omien himojensa mukaan ja sanovat, missä on lupaus hänen tulemuksestansa. Sillä onhan siitä asti, kuin isät nukkuivat pois, kaikki pysynyt niin kuin se on ollut luomakunnan alusta. Sillä tietensä he eivät ole tietävinään, että taivaat ja samoin maa vedestä ja veden kautta rakennettu olivat ikivanhasta olemassa Jumalan sanan voimasta, ja että niiden kautta silloinen maa hukkui veden paisumukseen. Mutta nykyiset taivaat ja maa ovat samalla sanalla talletetut tulelle, säästetty jumalattomien ihmisten tuomion ja kadotuksen päivään. Jakeesta 10-13.
Herran päivä on tuleva niin kuin varas, ja silloin taivaat katoavat pauhinnalla ja alkuaineet kuumuudesta hajoavat ja maa ja kaikki mitä siihen on tehty palaavat. Kun siis nämä kaikki näin hajoavat, millaisia tuleekaan teidän olla pyhässä vaelluksessa ja jumalisuudessa? Teidän, jotka toimitatte ja joudutatte Jumalan päivän tulemista, jotka voimasta taivaat hehkuen hajoavat ja alkuaineet kuumuudesta sulavat. Mutta hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, jossa vanhurskaus asuu. Siltä niin, miksi Noa aikana Jumala päätti hävittää ihmiset ja eläimet? Miksi hän oli täällä katui tätä kaikkea, se ei johtunut siitä, että hän oli tehnyt jonkun virhe. Jumalahan ei tee virhettä. Jumalahan loi täydellisen maan ja kaikki mikä siinä oli hyvää ja täydellistä. Ja itse asiassa se, minkä takia näin kävi, niin me ei voida hirveästi syyttää Jumalaa siitä, vaan että syyttävä sormi tässäkin tapauksessa osoittaa meitä ihmiskuntana, sillä ihminenhän me valittiin väärin. Se, että me kaikki, me jotka kuului hallita, mikä Jumala oli antanut meille kaikille tälle hallintavallan ja myös vastuu hoitaa tätä kaikkea, teki virheen ja kääntyi pois siitä, mitä Jumala halusi. Ja samalla siinä, missä ihminenkin muuttui epätäydelliseksi, myös muuttui tämä kaikki meidän ympärillä oleva epätäydelliseksi. Ja toisaalta, kun katsoo, että se on itse suurta Jumalan armoa, tämän päivän tekstillä, jos palataan Noaan, niin suurta Jumalan armoa se, että hän sieti niinkin pitkään sitä, mitä ihminen teki. Se, että se katsoi pitkää aikaa ja lisäksi hän ilmoitti Noalle, että rakenna arkkia sekä ihan hetkessä rakenna. Se on varmaan se perinnetieto kertoo, että semmoinen noin 120 vuotta Noa sitä rakensi ja ihmisillä oli silloinkin aikaa varmasti kääntyä Jumalan puoleen. Mutta niin kuin Raamattu sanoi, että meillä oli pahat ajatukset ja myös tämmöiset aivoitukset, eli tämmöiset taipumus tehdä, niin meillä ei ollut hyvää taipumusta tehdä eikä ajatuksia. Ja mä uskon, että nykypäivänähän me eletään lopuaikoja. Ja varmaan moni on tullut kanssa tähän samaan tulokseen. Ja se ei itse asiassa tarvitse hirveän paljon, jos uskoo Raamattuun, niin näinhän se on. Ja mutta sen takia, kun me eletään lopuaikoja, niin myös tämä Noan tarina ja Lootin tarina myös herättää paljon mielenkiintoa, koska Jesua ihan viittasi Noaa ja Loottiin aikoihin puhuessa lopuajoista. Ja samoin Pietari myös mainitsee kirjassa. Ja siitäkin herää sitten kysymys, että minkälaisen maailmaa itse asiassa Jesua palaa. Minkälainen on tämä viimeiset päivät, milloin hän palaa. Mitä siellä voi olla. Me luettiinkin tästä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta on siitä, että miten ihmisen ajatukset ja teot on kaiken aikaa pahoja. Ja oikeastaan, jos palataan mitä Noa-aikana, niin siinä myös oli se, että Jumalahan päätti Noa-aikana hukuttaa maailman ja pelastaa sitten Noan ja hänen perhekuntansa ja sitten nämä eläinkunnan myös. Ja lopuaikana taas Jumala tulee ennalle asettamaan myös päivien lopulla tämä maanpiiri. Siinä missä Noa-aikana Jumala asetti uudelleen asioita siihen ja se tietyllä lähdettiin uudella startilla liikkeelle, niin taas kerran Jumala tulee ennalleen asettamaan. Ja silloinhan tämä kaikki,
kun se Noa-aikana palo, niin kaikki tulee, siis hukku, niin sitten viimeisenä aikoina tämä kaikki taas tulee palamaan. Ja kaikki oikeastaan mitä me nähdään ja voidaan koskettaa tässä, niin tulee palaamaan sinä päivänä, kun se hetki tulee. Ja mitä niin kuin, taas jos ajatellaan, Noahan se pelasti sillä arkilla ja Jumala ja taas meidät taas pelastaa sitten Jessua ja Jessua on meidän pelastava arkki. Noan päivillä myös on niin kuin, alkoi uusi ajanjakso ja, ja sillä tehtiin myös liitto Jumalan kanssa uudelleen ja Jessuan tulon jälkeen taas alkaa 1000-vuotinen valtakunta ja toisessa on niin kuin uusi ajanjakso. Minkälaiseen maailmaan tosissaan Jessua palaa, niin jos puhutaan hieman ihmisistä, niin se ei nyt hirveästi määrittele meitä. Ihmisen pahuushan on suurta ja meidän ajatukset oli pahoja ja me ollaan välinpitämättömiä Jumalasta ja me kiinnitetään varmaan paljon huomiota omien halujen ja nautintojen tavoitteluun. Samoin Lootin päivinä vallitsee, niin kuin Lootin päivänäkin vallitsi semmoinen ajallinen hyvinvointi mutta myös rehotti itsekkyys ja pahuudesta huolimatta varmasti vallitsee jonkunlainen optimismi myös, että silloin Lootin päivänäkin silloin rakennettiin ja istutettiin ja tällaista niin kuin rakennettiin sitä omaa elämää. Uskotaan, että kaikki jollain lailla menee hyvin ja keskitytään siihen niin kuin oman elämän rakentamiseen. Varmasti tätä samaa tullaan näkemään myös viimeisinä päivinä. Jumala luoma seksuaalisuus oli myös turmeltunut ja tämä myös tapahtuu viimeisinä aikoina ja myös ihminen on väkivaltaisempi toista kohtaa ja tämäkin myös pitää varmasti paikkana lopuaikana. Minkälainen se voisi olla se ihmiskuva, niin sehän on, niin kuin voisi äkkiä sitten niin kuin tästä nopeasti, niin se voisi olla tämmöinen itserakas, narsistinen, ylpeä, raha-ahne, rakkaudeton, väkivaltainen, raaka ja nautintoja ja himojensa orja ja myöskin niin kuin saattaa vihata hyvää, kaikkea mitä on hyvää ja Jumalasta. Oikeastaan, jos ajatellaan nykypäivänä, jos ajatellaan vielä, tulee mieleen vielä niin kuin tästä maailmasta, mitä niin kuin tämä maailma voisi sisältää ja kuvata, niin me varmasti niin kuin sotia ja sairauksia ja maanjäristyksiä ja meri myös käy levottomaksi ja ilmasto lämpenee ja Jumala antaa silloin auringon pahtaa myös maailmaa aika lujaa ja sillä puhutaan myös Matteuksessa taidettiin puhua tästä, että tämä niin kuin ei ihan, että koko universumi järkkyy ja se, että myöskin sillä puhutaan hyviäkin asioita, eli Israel palaa luvattuun maahan ja kääntyy heidän Messiaan puoleen. Ja myös evankeliumi, mikä meille on annettu tehtäväksi saarnata, niin me saarnataan ja todistuksessa koko maailmalle me saadaan tämä asia myös sitten tehtyä. Ja tätähän listaa voidaan jatkaa kovin pitkäänkin, mutta oikeastaan nämähän merkit, mitä mä tässä mainitsin, niin on hyvinkin meidän niin kuin omin silmin ja korvin kuultavissa nykyään. Ei tarvitse edes mennä ovesta ulos, riittää, että avaa telkkarin, radion, TVn, lehden, niin sieltä näkee näitä samoja uutisia ja asioita, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Se, että kun nämä kaikki tapahtumat, kaikki alkaa tapahtua, niin myöskin meidän on hyvä muistaa, että tässä mehän ei olla
tässä niin kuin me voitaisiin valita, meidän pitää valita toisin sanoen vähän se, että onko tämä nyt meille se toivon sanoma vai toivoton sanoma. Ja se riippuu taas siitä, että mihin meidän toivo on taas asetettu se, että jos me ollaan laitettu oikeasti meidän toivo ja meidän kaikki niin kuin tulevaisuus nimenomaan niin tämän maailman varaan, niin totta kai se on toivotonta. Että niin, tämä kaikki, jos me uskotaan Raamattuun, niin tulee päättymään ja tällä on päivämäärä ja piste ja tämä tulee häviämään. Ja siihen ei kannata laittaa tietenkään toivoa. Mutta jos meidän toivo on ankkuroitu taas Jumalaan, niin silloinhan me saadaan nostaa pää ja nähdä, että meidän vapautus on myös lähellä. Se, että niin toisin sanoen myös nämä, kun tulee tapahtumaan, niin tietyllä lailla se saa herättää meissä toivoa myös. Pahoja asioita tapahtuu, mutta tietyllä lailla me saadaan, ne muistuttaa meitä myös siitä, että kerran Jumala tulee tänne takaisin. Hän laittaa pisteen meidän ihmisten pahuudelle ja asettaa ennalleen tämän kaiken. Ja kaikki on hyvin sen jälkeen. Ja tässä loppuun on ihan kiva lukea vielä niin se, mitä sitten niin kuin tämän kaiken jälkeen tapahtuu, niin tietyllä lailla niin se on aina silloin ne, kenellä on laittanut toivon Jumalaan, niin heillehän tämä on sitten koittaa nämä ajat. Eli mä luen täältä Johanneksen ilmestyksestä ihan pienen pätkän. Se on täältä luvusta 22 ja aloitetaan vaikka tuosta jakeesta 3 eteenpäin. Eikä mitään kirosta ole enää oleva ja Jumala ja Karitsan valtaistuin on siellä oleva ja hänen palvelijansa palvelevat häntä. He näkevät hänet hänen kasvonsa ja hänen nimensä on heidän otsissansa. Eikä yötä enää ei yötä ole enää oleva, eivätkä tarvitse lampunvaloa eikä auringonvaloa, sillä Herra Jumala on valaiseva heitä ja hallitseva heitä aina ja iankaikkisesti. Ja jälleen kerran me saadaan elää siinä hyvässä maailmassa, Jumalan hallitsevassa maailmassa, ja siellä kaikki on hyvin. Siellä ei ole enää kyyneleitä eikä murheita. Oikein siunattua sapattia kaikille. Nähdään taas uusi videoiden merkein. Moi!